Joel Lehtinen, tiukka matsi JYP-akatemiaa vastaan takana ja siitä 3 pistettä voitto maaleen 3-1. Minkälainen sun yhteenveto tän illan pelistä? No ei ollut ihan tota kauneita lätkää tänään, mutta hyvin taisteltiin ja puolustettiin ja voitettiin kamppailuita, niin sieltä irtosi se 3 pistettä, että hyvä juttu. Sulle ottelu avausmaali joku 2 minuuttia oli pelattu. Kerro vähän tuosta maalista. Joo, sai siinä omalle siniselle hyvää vauhtia kiekopakilta ja pääsin kiertämään ekan pakin ja sitten leikkasin keskelle ja toimitin maalille, josta se sieltä meni sisään. Ja sitten Julius Ranta Eskola tinttasi se voittomaalin tuossa ylivoimalla. Ranta Eskola aika huimassa vireessä. Onhan se kovassa tikissä. Kyllä sitä on ollut ilmassa jo pitkään. Kyllä mä oon odottanut, että jossain vaiheessa alkaa se verkko heilua vähän enemmänkin vielä. Kova äijä. No sun omaa pelaamista, jos vähän nyt käy läpi loukkaantumisen jälkeen, niin alkaa näyttää siltä, että tatsi on jo löytynyt. Joo, ollut vähän haastavampia pelejä niin kuin ennen loukkaantumista, tai siis ei ennen loukkaantumista, vaan loukkaantumisen jälkeen ekat pelit, ja pikkuhiljaa alkaa olemaan kyllä niin kuin huomissaan se peli, että koko ajan parempaa. Nyt on sitten ensi viikolla 3 vieraspeliä edessä, minkälaisin mielin tuohon tulevaan viikkoon? No hyvillä, että nyt on saatu tässä näin pari voittoa tähän tällä viikolla ja sitten ensi viikolla tärkeitä pelejä, isoja pelejä, niin tosi hyvin fiiliksi sinne. 7 peliä taitaa olla runkosarjaa jäljellä, niin minkälaisilla teeseillä hoidetaan tämä runkosarja loppuun? Me lähdetään sitä peliä parantaa koko ajan, että kohti sitä kevättä ja playoffeja, niin siinähän ne. Kiitoksia tästä ja ei muuta kuin loppuverryttelyä. Kiitos.